Moi taas kaikille. Olisi taas täällä Bansku. Ja hän alkaksi sanoa, että mä en omista tätä rusettia. Joo, tämän videon aiheena on siis kun mä olin saanut joltain lahjaksi tällaisia ihmejuttuja. Mä en todellakaan tiedä, että onks nää niitä skuisuja, mitä monet puhuu niistä. Koska mä en kerää skuisuja ja ne ei oo mitään mun juttuja. Petsit on mun juttuja. Mut joo, nyt mä vasta niinkun eka kertaa vähän edes kiinnostun tästä laatikosta, jonka mä silloin sain. Ja onks nää skuisuja? Katsotaan. Eli paketti on tällainen. Ja tässäkin on ollut jotain juttuja, mutta mä en oo ottanut ne pois. Eli niin kuin näette, tässä on tällaisia juttuja. Tällaisia. Rippansku taas. Niin. Katsotaan eka tää iso. Eli tää on tällainen, kun tästä painaa, niin tää tulee tällainen kiva ryttynaama. Ja tällaisia ihan sikapehmeitä. Nää haisee tosi voimakkaasti. Tai siis tuoksuu. On tosi oudon näköisiä. Tää on kai joku jätski. Katsoo tälleen päin. Mutta kertokaa kuitenkin kommenteissa, että onko nää niitä skuisuja. Pizzaskuisu kai. Tällainen. Sitten mulla olisi tällainen pizza. Tää haisee oikeasti ihanalle. Mä haluaisin syödä tän. Tää on ihan söpön näköinen ja silleen. Ja tääkin on tällainen pehmeä. Oikeesti, miksi tässä on nämä jutut? Mitä nämä ovat? Joo, kertokaa sekin. Eli tällainen vaan. Hyi! Mikä vattu? Hyi! Mikä tos on? Joku elukka, hyi! Hyi! Iskää! Sori tosta. Jo kuitenkin. Seuraavaksi olisi tällainen kakku. Eli tämäkin on pehmeä niin kuin nämä kaikki. Haisee voimakkaasti hyvälle. Tällainen suklaakakku näköjään. Ja siis ihan niin kuin nääkin tällainen. Tää on surullinen. Tää on iloinen. Joo, eli tässä nää kaikki. En mä tiedä mitä nää on, mut ehkä skuisuja. Ja joo, sanokaa oikeasti kommenteissa, että onks nää skuisuja vai mitä. Ja kertokaa myös vähän enemmänkin, jos haluatte. Mut tällainen iso, tosi pehmeä ja haiseva, tuoksuva. Tällainen pizza, joka ei ole yhtä pehmeä kuin noin, mutta kuitenkin pehmeä ja haiseva, tuoksuva. Ja sitten tällainen kakku, joka on hyvin pehmeä myös ja haiseva, siis tuoksuva. Miksi mä koen sanoa haiseva? Ja ihan kivoja kaikki, mutta en kuitenkaan ala keräilemään, koska no kuka keräilee, ei millään pahalla, mutta kuka keräilee tällaisia? Nämä ovat vain pehmeitä, haisevia asioita, joten niin, petsit on kiinnostavampia. Joo, tämä video oli tässä ja nähdään ensi videossa. Siihen asti, moi moi!